Saa kiivetä! Tota on ihan hulluja! Saatana! Hei, lopettakaa! Ai helvetti oikeesti! Ottakaa ne mailat pois siitä alta. Se jäi kun tää röhkäsi sitä Vetäkää sinne taaksepäin. Oi! Noniin. Oli asiallista. Stilpe hyppää! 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 Miehen vetää luntasi! No me tiputetaan sut sieltä sitten alas. Niin silloin ei Hyppää! Oliko Helvetti! Oli helvi. Minä on mun tavarani.